Vuoden kiertotaloustekopalkinnon voittaja on kiertotalous- ja kaivospalveluita tuottava Tapojärvi Oy. Liiketoimintajohtaja Veli-Matti Marttala Tapojärvi Oy:stä, tervetuloa ja onneksi olkoon. Onnea. Kiitos, kiitos. Onneksi olkoon. Tuohon väliin varmaan. Kiertotalouskeskus on halunnut palkita Tapojärvi Oy:n vuoden kiertotaloustekopalkinnolla, sillä yritys on osoittanut uskomatonta rohkeutta satsatessaan niin merkittävän osan liikevaihdostaan vuosittaiseen tutkimukseen, kehittämiseen ja innovointiin. Ja tähän tutkimukseen, kehittämiseen ja innovointiin on satsattu pitkäjänteisesti ja tämä työ on myös tuottanut tulosta. Ja vaikka Tapojärvi on jo saanut kehitettyä useita kannattavia tuotteita markkinoille, se ei ole suinkaan jäänyt lepäämään laakereilleen, vaan tämä TKI-toiminta jatkuu herkeämättä. Pelkästään viime vuonna Tapojärvi Oy satsasi TKI-toimintaan 4,9 miljoonaa euroa liikevaihdostaan ja toukokuussa yritys avasi Ouluun kiertotalousinnovaatioihin keskittyvän laboratorion. Ja arvostamme myös sitä, että Tapojärvi on innostanut nuoren sukupolven mukaan innovoimaan uusia tuotteita. Yritys on pystynyt skaalaamaan kiertotaloustuotteitaan ja hakee aktiivisesti kasvua ja on lähtenyt rohkeasti pohjoissuomalaisilta juuriltaan kohti kansainvälisiä markkinoita. Lämpimät onnittelut vielä kerran, Veli-Matti Marttala. Millaiset fiilikset nyt on tästä palkinnosta? No kyllähän meillä on hyvät fiilikset. Ollaan erittäin otettuja tästä palkinnosta. Ja tuolla urheilumaailmassa pelaajat arvostaa eniten palkintoja, jotka toiset pelaajat on heille äänestänyt. Ja meillä on tosi kunnia saada palkinto kiertotalouden ammattilaisilta, toisilta ammattilaisilta. Me ollaan myös ylpeitä siitä isosta satsauksesta, joka me vuosittain tehdään meidän TKI-hankkeisiin. Ja nyt on mukava huomata, että se on huomioitu myös muualla. Millaisia tavoitteita teillä on lähiaikoina kiertotaloudessa? No meillä tämä homma vaan niin kuin kiihtyy eteenpäin tästä, että juuri nyt ollaan julkaisemassa meidän Tapo Eco-tuoteperhettä. Tapo Eco-tuotteet on kaikki perustuu teollisiin sivuvirtoihin. Niillä on pienempi hiilijalanjälki kuin vastaavilla markkinoilla olevilla tuotteilla ja säästävät resursseja, eli vähentää louhittavan materiaalin määrää. Ollaan julkistettu jo meidän kotisivut näille, eli ne löytyy osoitteesta tapoeco.fi. Käykää siellä tutustumassa.